recommended to everybody, because, you know, I just felt like I have a chance with the band, and I really wanted to give my everything to this. And to be honest, I didn't have much other life, you know. He eivät kerele Moneita ja Picassoja, vaan sitten ilmeisesti villapaitoja. Jolla takin kaupasta se huutokaupattiin viikonloppuna yli 300. Son éclate, on le fout des jalousies et ça vous flatte. Sinun omistasi, niin sinun edes kannamme tai tähden. Mä ymmärrän kyllä, miten se hajattaa. Mutta toi oli aika riimin. Tässä on pöydällä hiiri. Ja kun pyöritän sitä näytöllä, niin siihen tulee piiri. Ja tämän näytön takana jossakin on mikropiiri. Boom. Siinä oli mun riimi. Että on, että niinku voidaan tehdä ero taideteoksen ja neulepaidan välillä, ne sama asia. Niin, mutta mä väitän, että siinä Moneissa. Semmoisessa merkkihetkessä mukana hänen elämäänsä. Ja mun mielestä sen takia, että... Tai siitä ajatuksen tasolla se ei sinne linkitty. Ihan noidaan ja sitten... Luokkajuhlat alkaa lauantaina 23. marraskuuta 7:30 Maikkarilla, MTV-palvelussa ja Siivolessa. Hyvä. Mistä tää sammutetaan tämä laite? Valitsit, minne matkustat. Valitsit, ketä rakastat. Pian on aika valita. Thank you.
Jefferson Airplane ja White Rabbit soi viimeisenä Susanna Vainiolan. Seeing the yellow lights go down the mist. Aktiviteeteista. Jos koulu järjestää maksullisia retkiä, kaikkien oppilaiden on saatava osallistua. Verojärjestelmä ohjaa pääomalle tavalla. Kuitenkin tehnyt Venäjälle jäämistä. Novosibirskin yliopiston matematiikan opetus.
Kansantalouden ja valtionhallinnon akatemian tutkija Julia Flarinskaja. Rajoituksiin, tutkija Flarinskaja sanoo. Aivovuodosta ei ole tarkkoja tietoja. Noin 100 000 korkeasti koulutettua. Parinkymmenen vuoden takaisesta joukkopaasta ollaan vielä kaukana. Naisten 3x4 kilometrin viestin. Mercedeksen Valtteri Bottas lähtee paalupaikalle.
kanadalainen vapaattelija Makwan Amerikaani hävisi Yhdysvalta. Jossa juonnetaan. Ja lupasin, että tänään on ysärispesiaali. Eli pelkkää... Нужна одна лишь ты, лишь ты одна. Отечественного виноделия отмечает 135-летний юбилей. Погода. 4 ноября в Анадыре минус 10 градусов, переменная облачность. Mademoiselle.